Terve, se on Korpe täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Vai pitäisikö mun sanoa, että se on Kasper täällä? En minä tiedä, mitä mun pitää sanoa, mutta tykkäsittekö te tosta uudesta introsta? Tai oikeastaan mä en ole tässä vaiheessa vielä tehnyt sitä. Mulla on suunnitelma päässä, mutta siinä vaiheessa, kun te katsotte tätä, niin intro on jo valmis. Mä ajattelin nyt tehdä semmosen, että testataan mun lapsuuden herkkuja video. Mä en tiedä, mistä aloitetaan, koska mulla on tässä nyt vähän niinku ruokia, koska mulle ruokakin on herkkuu, koska mä rakastan ruokaa. Ja sitten mulla on ihan oikeatkin herkkuja tässä. Katsotaanko vähän lunttilapusta? Mulla on nimittäin täällä lunttilappu, kuten aina. Mä en tiedä, miksi mä paljastan teille, että mulla on lunttilappu. Ei sitä tarvitsis paljastaa. Mulla on täällä nyt ensimmäisenä saarioisen lasagne. Mä oon tänä päivänä niin kulinaristi, niin kuulostaa ihan hirveältä, mutta tämä tässä, joka nyt näyttää ihan oksennukselta, niin on ollut joskus mun lapsuuden herkku. Elikkä tää oli semmoista, että jos äiti kysyy, että Kasper, mitäs me laitetaan tänään ruokaa? Niin mä olin, että mä haluaisin sitä saarioisten lasagnea. Tossa lukee tämmöisellä robottitekstillä lasagna. Tiedättekö te, mikä tässä on nyt vähän vaikeeta? Koska silloin, kun mä olin pieni, taas lasien nostaa ja tarvitaan lasit tippu. Silloin, kun mä olin pieni, niin meillä oli mikro. Nyt kun mä oon iso Kasper ja mä asun täällä omillaan, niin mä en oo raskinut ostaa mikroa. Kuten oikeat tilaajat. Ootte kaikki oikeat tilaajat, jotka tilaatte, mutta jotka ootte pisimpään tilannut Korpen kanavaa, niin tiedätte, että näillä kahdella mä laitan täällä ruokaa. Mutta uutena tulokkaana, ihan näitä kokkivideoita varten, mäpä näytän teille, mitä mä oon hankkinut. Tää on näkynyt TikTokeissa jo, mutta tänään mä käytän tätä ekaa kertaa täällä mun Tube-kanavalla. Nimittäin mä oon hankkinut tämmösen induktiokeittolevyn. Ihan näitä kokkivideoita varten, että mä voin laittaa sen niinku tohon tolleen, ja sitten taas mä voin sitten paistella kaikkea. Okei, mut nyt mä näytän teille, miten sä voit lämmittää tämmöstä lasagnea ilman mikroa. Tähän niin laitetaan ylläri. Pannu. Eiku hetkonen, mä en ole ihan varma, mutta nyt vähän mieti. Mikä se oli se lastenohjelma joskus, oliko se Nalle Puhissa oli semmonen? Mieti. Nyt keksin! Kattilaan pitää laittaa tämmönen. Näettekö te, kuinka likainen tää on? Siis mä oon nyt kyllä paistellut tässä jotain ja mä en oo pessit tätä. Pikkusen vairia. Ihan pikkusen, okei, nyt meni aika paljon. Nyt on semmonen homma, että laitetaan tää meikän uusi hieno induktiolevy päälle. Sitten se alkaa tolleen huriseen vähän kunnakaan. Sen ei tarvi olla ihan niinku semmonen niinku smoking hot, mutta semmonen niinku sellainen niinku kuuma. Saadaan sitten vähän lämpöä sitten tähän lasagnaan. Koska jos se on kylmä pannu, niin sitten tulee kylmä lasagna. Tämmöstä ei kannata sitten tehdä kotona, koska tässä voi tapahtua jotain. Esimerkiksi sairaalareissu. Ei, mä just sanoin, että ei saa olla smoking hot, niin nyt sieltä tulee savua. Ei nyt ole liian kuuma. Ei herrajesta sentään, nyt on liian kuuma. Tulee nyt ulos sieltä senkin lasagna. Otetaan pikkusen vettä. Tää on nyt se vinkki. Niin nyt pikkusen vettä siinä, niin ehkä se savuaminen loppuu sitten. Okei. Eli sinne pitää laittaa sitä vettä, se on tosi tärkeetä. Veitsellä leikataan tästä niinku tolleen niinku tälleen hienosti. Ja sit se laitetaan varovasti tänne, silleen että ei niinku haluta polttaa käsiä, koska se ei olisi kivaa. Hyi himputti toi näyttää ällättävältä. Mut kelatkaa, että tää on ollut niinku mun lapsuuden herkku. Tälleen se niinku haudutetaan tossa höyryssä. Pikkusen lisää vettä. Koska se vesihöyry on niinku se, joka kypsyttää sen. Sehän on jo kypsää. Ei mut se niinku lämmittää. Tähän on hyvää vettä, otetaan vähän hörppysyyden. Tääkin oli muuten semmonen asia, aina pienenä kun mä join vettä, niin sit mun piti aina tehdä jostain ihmessyistä tämmönen ääni. Mä en tiedä miksi mä tein sille, ehkä mä teen vieläkin tolle. Kokemuksesta voin sanoa, että palovammoja tulee monesti tämmöisissä, niin sitten kannattaa käsitellä varoen näitä. Elikkä katsotaas vähän, onko se kypsynyt. Joo, pahalta näyttää. Tää on niinku höyryynä, kattokaa kuinka paljon sieltä tulee tuohon. Hiiltä pesään! Siihan tulee paineella, tai iso. Mistä minä voin tietää, onko se lämmintä? Tiedättekö te? Ehkä mä nyt nostan sen siitä. Ei himputti, tämähän on ihan palannutkin jo pohjassa. Se on makua vaan, se antaa vaan hyvä maku. Tässä se nyt sitten ois. Bon appetit! Maistetaan vähän lasagnea. Tutti bene, tutti bella. Ei huono. Täytyy sanoa, että on kyllä maut kohdillaan. Aika hyvä, valmis ruuaksi. Kyllä tästä tulee ihan lapsuus mieleen. Kyllä mä nyt varmaan syön tän loppuun, kun tää on kerran ostettu. Tämähän on, eiks ne sano, että tää on saarioisten äitien tekemää. Mä oon aika paljon lasagnea syönyt ravintoloissa, niin varsinkin jos jossain italialaisessa ravintolassa syö, niin se on oikeesti tosi hyvää siellä. Niin ei tää kyllä mitään semmoiseen verrattuna. On silleen syötävää, että ei tästä nyt mikään oksennusrefleksi tuu. No niin, eli siinä oli mun lapsuuden tämmönen niinku ruokaherkku. Nyt tähän väliin voisi ottaa vähän jälkiruokaa.
Eli yksi tämmönen asia, mitä mä kävin aina salaa ostaan, esimerkiksi jos äiti pakotti mut lenkille, että nyt Kaskari menes vähän juoksentelemaan, että saa toita kiloja vähän karistettua, ettei sinusta tule pullea poika. Niin sitten, kun mä menin, niin mä en oikeesti mennyt niinku lenkille, tai mä vähän saatoin käveneskellä ehkä vähän sellaisin puhelinta tai jotain. Ja niin sitten mä menin aina kauppaan ja ostin tämmösen Berliinin munkin. Mä käytin tän lenkkiajan niinku hyödyksi sillä tavalla, että mä nautin elämästä. Mä nautin tästä Bernardin mausta. Siitä on kyllä pitkä aika, kun mä olen viimeksi Berliinin munkkia nauttinut. Siitä saattaa olla jopa vuosia, koska nykyään aikuisena ihmisenä mä niinku ymmärrän sen, että en mä voi syödä tämmösiä Berliinin munkkeja esimerkiksi silloin, kun mä oon lähdössä lenkille. Koska eihän se lenkki silloin tee mitään, jos mä syön vaan karkkia siellä lenkillä. Niin maistetaan. On muuten ihan sairaan hyvää. Tän en mä tiedä. Onks tää edes niin hyvää? Ja onhan mä nyt Berliinin munkkiä varmaan syönyt lapsuuden jälkeen, että tää on Berliinin munkki. Hirveen rasvanen ja tämmönen. Oliks tää nyt vielä kolmas? Ja vähän sai tätä silloakin tosta. Oikein hyvä. Jotenkin ton niinku lasagnen jälkeen, sitä on aika raskasta. Älkää vaan ottako opiksi Pikku Kasperista. Että jos teidän äiti käskee teidät lenkille, elkää nyt hyvänen aika menkö ostaa Berliinin munkkia. Ja nyt katsokaas mitä minulla täällä on. Muutama tämmöinen... Anteeksi, mä oon nyt jo siis ihan täynnä. Siis mä oon niinku syönyt Berliinin munkkia ja lasagnea ja pari tuntia sitten pizza. Mutta nyt siirrytään karkkiin sitten. Elikkä täällä löytyy muutama tämmönen hyvin legendaarinen karkki, joita on myyty pitkä. Itse asiassa tästä mä en oo ihan varma. Silloin kun mä olin lapsi, niin mä jotain tän tyyppistä aina kävin ostamaan karkkikaupasta, mutta näähän muuttuu ajan saatossa vähän. Mä en tiedä, onko tää ihan sama. Mutta ainakin nämä kolme, nimittäin nämä kulkuset, nämä aasin kulkuset. Vai onko tässä nyt näyttää olevan pissit? Ja sitten tässä on tämmönen joku Pets. Niin näitä nyt maistetaan. Kiitos Kaisaniemen karkkikaupalle. Mä sain heiltä ilmaiseksi nää, kun mä kävin siellä moikkaan sitä omistajaa. Mä olin kanta-asiakas siinä mun kaverin kanssa silloin joskus 10-vuotiaana. Kaisaniemen karkkikauppa sijaitsee siinä Kaisaniemen metroasemalla lähellä mun ala-astetta, missä mä olin silloin pienenä. Me käytiin siellä silloin siis ihan sairaan usein, ellei jopa joka päivä käytiin ostaa sieltä vähintään jotain tämmösiä aasinkulkusia. Maistetaan nyt esimerkiksi vaikka tätä Pets. Karkkia. Tämähän on nyt se, joka laitetaan siihen johonkin laitteeseen ja sitten sä painelet siitä ja sitten sieltä tulee sitten niitä. Joo, olipa tosi hyvä selitys. Kyllähän kaikki tietää tämän karkin. Oi vitsi, kun tulee nostalgiset fiilikset. En mä enää niinku aikuisena tämmösiä syö. Mä oon oikeesti varmaan näitä kaikkia syönyt viimeksi lapsena. Vitsi, tää on hyvää. Ja se on semmonen kiva crunchi, semmonen purutuntuma. Tosi makea. Semmonen kiva hapokkuus löytyy. Joo, muuta hienoa mä en osaa tästä sanoa. 4/5, ellei jopa 5/5. No sitten tämähän on legendaarinen. Aasin kulkuset ja tissit. Niin mä en nyt muista, että onks tää semmonen, joka on vähän tulinen sisältä. Mulla on vähän semmonen muistikuva, että tää saattaa olla silleen, että se on niinku tästä ulkoa, onks tää kirpeä vai makee. Katsotaan osuuks mä oikeeseen ja sisältä siellä on semmoista oikein semmoista, joka antaa potkuu sillä semmoista nestettä vähän niin. Se on vähän semmonen niinku kirpeä joo, mutta tässä on vähän semmonen niinku vadelma, joku semmonen hedelmä joku. Ja nyt kun mä purasin sitä, niin oikein se oli. Siellä on sisällä, mutta sitä ei oo paljon. Se on just semmonen, joka sopii niinku lapsen makuun, et siksi mä oon tykännyt tästä. Et siinä on vähän semmoista potkua, mutta ei oo liikaa, se on aika mieto. Mutta esimerkiksi Turkin pippurit, mä en oo ikinä niinku tykännyt, koska mun mielestä ne on niinku ihan hirveen vahvoja. Mut siinä oli aasin kulkuset, sanotaan 4/5. Mä en muista, miltä nääkään maistuu. Siis ei niinku mitään hajua. Aha, tässä on kaksi. Se vaan näyttää, että siinä oli hirveen monta. Näillähän piti aina leikkiä lapsena, aina laittaa tälleen. Himput, nää menee ihan likaseksi, jos mun kaula on likainen. Mut sit ne aina välillä saatto vaikka koulussa, jos täällä leikki, niin sillä on revetä ja ne kaikki vaan räjähti sinne johonkin käytävälle tai ruokalaan tai luokkaan. Eikö näitä syödä oikeaoppisesti tälleen, että sä venytät ja sitten toi yksi jää tuohon keskelle ja sitten kuitenkin tolleen. Siis toi ensimmäinen purasu oli silleen, että tämähän on hyvä. Mut sit jotenkin tulee semmonen jännä jälkimaku. Mut se jälkimaku ei oo niin hyvä. Siis nää on kaikki nää värit on eri makuisia. Ensin mä maistoin mun mielestä tommosen, se ei ollut niin hyvä. Maistetaan taas keltainen. Tiedätkö mitä? Mä en tykkää näistä. 1/5. Takas pussi ja sit kun mulle tulee joku kaveri, niin hei, haluatko maistaa tämmösiä? Ihan sairaan hyvin. Miten tää aukastaan? Pitääks tää aukasta japanilaisella kokkiossa? Okei, se ehkä aukes. I don't know. Jos se aukes noin helposti, niin pisteet kyllä paketin suunnittelijalle. Ainut vaan, että tästä lähtee nyt nää kaikki tuotetiedot ja kaikki. Siis mitä? Onks tästä nyt jotenkin niinku kahta eri makuun? Otetaanko tämä tästä? Sitä vissiin niinku tipataan tuolla. Miten mä oon heti tajunnut? Ja kyllähän mä tajusin aika nopeasti. Vitsi, mä oon viisas mies. Kirtsakkaa. Mä oon se taas toista makuun. Oikein
jo itku pääsee. Mulla on kyllä rankka työ. Mä voisin niin kuvitella joku kaveri, jos sanois kyllä, että menen oikeisiin töihin. Maistelen karkkeja YouTube-videolla. Tää musta tuntuu, että tää on tosi terveellistä. Tää on niinku varmasti paljon terveellisempää kuin toi. Erittäin mielenkiintoinen maku tämä pinkkimaku. Mä en niinku tiedä, onks tää niinku terve. Ei jumankauti. No mut hei, tämähän on kätevä, sitä voi katsoa tälleen näin. Niin mä en tiedä, onko tää niinku terveellistä, mutta 5/5, ihan sairaan hyvä, mä käyn ostaa lisää. Ja tääkin on ihan puhdasta sokeria, aivan ihanaa. Mun meneekö nyt siitä? Imputin roskakoria. No niin, ja seuraava lapsuuden herkku. Ja tämäkin oli ihan varmaan joka päiväinen. Tai tää oli semmonen arkipäivän herkku, että aina koulupäivän aikana, joko aamulla tai sitten keskellä päiväisin välitunnilla, mä saatoin salaa poistua koulusta tai sitten luvan kanssa. No meillä oli silleen, että me saatiin jostain syystä 7-luokalla poistua. Ja sitten 8- ja 9-luokalla yhtäkkiä tulikin kielto, että me ei saadakaan poistua. Niin mikä himputin järki siinä on, että saa nuorempana poistuu ja sitten vanhempana ei saanut poistua. Arvaan, ärsyttikö vähän meitä nuoria silloin, niin ärsytti. Mutta ehkä se oli sitten 7-luokalla. Mä saatoin käydä niinku välitunnilla ja ruokatunnillakin, jos koulussa oli pahaa ruokaa, koska mä olin tosi nirso poika. Jos oli pahaa ruokaa, niin ei tullut kuuloonkaan, että olisin edes maistunut. Mä vaan sanoin, että en edes maista tuommoista. Ja sitten mä kävelin koulussa lähi Sivaan. Silloin oli Siva, Sivoja ei enää olekaan. Mä kävin aina Sivasta ostaa lihapastejan. Ja siihen kylkiäiseksi. Vitsi, mä oon ollut terveellinen lapsi. Valion Play-maitokaakaon. Tää on muuten muuttunut tää kuosi. Mä saatan ehkä jopa jotenkin muistaa sen vanhan vielä, kun laittaa no en mä kyllä muista. Tää oli mun niinku monesti välipala. Mä saatoin käydä ehkä jopa 3 kertaa päivässä. Et kun mä menin kouluun, niin mä kävin siinä Sivassa ostaa. Sitten kun mä kävin keskellä päivää, sitten kun oli joku tämmönen välitunti tai ruokatunti ja sitten koulun jälkeenkin mä kävin vielä ostaa. Ja tässä on itse asiassa kuva, kun joku mun kaveri nappas musta salakuvan syömässä tätä lihapasteja ja oisko mulla ollut siinä tää maitokaakaakin kyljessä. Tämä oli joka päivästä ja tää oli vähän semmonen vitsi. Kaikki aina naureskeli mulle siitä, että taasko sä vedät tuota lihapasteja. Ja aina kun mä lähdin kauppaan, niin jengi aina tiesi, että Kasper menee ostaa lihapasteja. Tätä, mä en tiedä pitääkö tätä niinku tälle ravistaa. Eikö näissä monesti luo näitä ravista ennen käyttöä? Tätä siis nautitaan tällainen, että otetaan ensin pikkusen tätä lihapasteja näin. Otetaan hörppy tätä, kun tää on aika kuivaa itsessään, niin sitten tää vähän niinku kosteuttaa vähän. Tää ei muuten saman makusta enää. Mitä himputtinen on tälle tehnyt? No ei ihme, täällä on joku tämmönen, että 1% rasvaa. No onkaan tässä jotain makeutusaineitakin nykyään. Ja tää, niin okei, tuli niinku muistot mieleen, mutta hirveen kuivahko yksilö tässä. Siis ihan meinasin tukehtua, kun otin ton pikkupalan siitä. Ja minäkö on mukaan ollut kulinaristi lapsi? Tämmöstä sontaa syönyt. Oh, siis oikeesti, siis on tää rankkaa tää tubettaminen. Siis mä alan olen niin täynnä jo, että kohta tulee oikeesti yrjö jo. Mutta jos mä oksennan, niin mä leikkaan sen tästä pois. Mun äiti teki tätä mulle, kun mä olin ihan pieni. Ja sitten otetaan mansikkahilloa. Ehkä viisaimmat teistä osaa jo aavistaa. Nimittäin tästä leikataan nyt nämä päädyt pois. Pikku Kasper. Ei tykännyt näistä päädyistä. Aika pieni tuli tästä leivästä nyt, kun leikkasi päädyt pois, mutta ei se mitään. Nälkä lähtee, kun nyt jo oksettaa. Elikkä tähän valellaan nyt sitten mansikkahilloa tähän. Ja tää oli semmonen mun herkku. Tämmönen oikein terveellinen. Ja tässä videossa ei ole mikään ollut terveellistä. No hyi. Mulla on kyllä makuaisti kehittynyt, kun ne on kaikki ihan sairaan pahoja. Ei, mutta tiedättekö, mikä tässä tekee pahan? Mulla on nimittäin pakkasessa ollut semmosia todella voimakkaan hajuisia katkarapuja. Ne on vallannut sen mun koko pikkupakkasen, mikä mulla on. Tässäkin on nyt vähän semmonen katkaravun maku, joka ei maistu hyvältä tämmöisessä paahtiksessa. Paahtoleipä katkaravun makuisena mansikkahillalla valeltuna. Ei voi sanoa, että toimii hyvin. No niin, eiköhän ne syömiset riitä tälle päivälle. Mitä mä oon nyt vetänyt? Pizzan, lasagnen, 4 erilaista karkkia, berliinin munkkia, lihapasteja, maitokaakaota ja paahtoleipää katkaravun makuisena mansikkahillolla. Eli se riittää nyt. Nyt on varmasti saatu 10528 kilokaloria tähän päivään. Mutta hei, kiitos sulle, jos sä oot kattanut tän videon tähän asti, niin sä oot kyllä ihan huipputyyppi. Ja sä oot kyllä silloin aito tilaaja. Vai oot sä tilannut tän kanavan? Jos se on, niin herran jestas, nyt tilauksen. Sä et oo varmaan vaan huomannut, että sä et oo tilannut. Tykkää tästä videosta ja moikka!